Pohjimmiltaan EUn perustuslakikehityksessä kysymys on jäsenvaltioiden suvereniteetin rajoittamisesta, pelkkää toimivaltuuksien siirtämistä ja täysivaltaisuuden yhdistämistä syvällisemmässä merkityksessä. Kylmän sodan jälkeinen aika on merkinnyt federalismin vahvistumista, esimerkiksi talous- ja rahaliiton, mutta myös monen muun projektin, kuten 1990-luvun jälkipuoliskolla konstitutionaalistumishanke vahvisti asemiaan unionin toimielinten asialistoilla samaan aikaan, kun asian ympärillä käyty akateeminen keskustelu oli erityisen vilkasta. historiallinen kehitys näyttääkin tuottaneen EUsta sekamuotoisen yksikön, jonka keskeisten oikeudellisten ja poliittisten ulottuvuuksien välillä on tietty epäsuhta. Oikeudelliselta perustaltaan EU näyttää edelleenkin mahtuvan kansainvälisen järjestön malliin. Se on perustettu suvereenin... Kohta. Heitä tänne. Nausikaa. Hihihi. Oho. Aina sinun pitää toheloida. Ai mikä tärsky. Puhuva pensas. Onko tämä pallo sinun? Anteeksi, sattuiko pahasti? Ei. Olin ne valmiiksi ymmälläni. Mitä odotatte uudelta linjalta, ylijohtaja Viiksi? Että kriminaalit pannaan aisoihin. Lainvalvojen uudesta ilmeestä päätellen rikollisille tulee vielä tiukalat oltavat. Mitä uutisia sieltä tuli? Sanokaamme traagisia. Selvitä ennalta, millainen on puhetilanne, keitä ovat kuulijat, mikä on puheesi tarkoitus. Ajattele yleisöä, puheen valmistaminen on eläytymistä. Kuvittele kuulijajoukkoa kokonaisuutena, ajattele yksittäisiä kuulijoita. Tee muistiinpanoja, hae tarinoita. TV:ssä tarvitaan puhetaidon lisäksi myös tilanneälyä, sanavalmiutta ja kykyä reagoida miellyttävän näköisesti. Esimerkiksi presidentin vaaleissa ehdokkaiden väsyessä alkoi... Älä käsitä väärin, hän auttaa minua. Mitä se minulle kuuluu? Muistatko väärentäneesi kirjantahelmiä 20 vuotta sitten? En muista. Voit puhua. Ei sinua enää siitä rangaista. Kun en muista. Arvatte varmaan, että tällainen lelu olisi suunnaton menestys. Kaikki lapset tahtoisivat hauan tai mirrin, mutta eivät usein syystä tai toisesta voi pitää sellaista. Pian he voivat ostaa aidon tuntuisia lemmikkejäni. Niin ja minä... Euroopan parlamentti ja erityisesti sen vuonna 1982 perustettu institutionaalisten asioiden valiokunta on 1980-luvulta asti pitänyt yllä poliittista keskustelua konstitutionalismin eri ulottuvuuksien vahvistamisesta Euroopan unionissa. EUlle siirrettyjen tehtävien laajuus ja tapa, jolla niitä käytetään, perustuvat kuitenkin pikemminkin liittovaltion kuin kansainvälisen järjestön tarjoamaan malliin.